Hyvää huomenta kaikki tili- ja veropäivien osallistujat ja tervetuloa aloittamaan tätä toisen päivän uurastusta. Meitä on täällä hieno joukko koolla, vaikka osalla on ehkä ollut illalla vähän pitempäänkin mennyttä ohjelmaa. Eilen todella, niin kuin Juha tuossa sanoi, niin saimme 100 uutta KLT:tä. Tentissä oli 205 osallistujaa ja tasan 100 läpäisi tentin. KLT:tähän on nyt yhteensä jo liki 3000 Suomessa, tai ei nyt ihan liki, mutta lähestytään. Tämä on hieno joukko ja taloushallinnon ammattilaisia, jotka voivat olla yrittäjien ja yritysten tukena kaikissa niissä ongelmissa, missä yrittäjä kuitenkin usein taloushallinnon maallikkona ei itse osaa näitä asioita etsiä, hakea, tutkia ja tehdä päätelmiä. Eli meidän työmmehän tulee enemmän ja enemmän olemaan jatkossa tällaista sparraamista, yrittäjän mukana kulkemista, neuvomista, ja siihenhän me koko ajan tässä valmentaudumme. Unohtamatta tietysti sitä, että perusasiat pitää olla kunnossa, se osaaminen pitää olla siellä pohjalla, jotta tätä tehtävää voidaan hoitaa. Mutta minunkin puolestani sydämelliset onnittelut vielä uusille KLT:ille. Olette lähteneet hienolle alalle ja hienolle uralle. Menneestä vuodesta, jos jotain haluaa sanoa, niin varmasti meidän taloushallintopalveluja tarjoavalle alalle olennainen ja merkittävä asia oli alan toimialastandardin julkistaminen näin ystävien kesken TALSta. Se saatiin julkiseksi viime kesänä ja sen jälkeen eri medioilla ja välineillä sitä on jalkautettu alan kenttään. Jos TALSta vielä jostain syystä ei ole aivan tutuksi ehtinyt tulla, niin Taloushallintoliiton kotisivuilta löytyy sekä julkinen tieto, standardia, siihen liittyvää materiaalia sekä jäsenille sitten omilla sivuilla omaa tietoa. TALSta tulee olemaan kuitenkin se mittari, jonka mukaan meitä mitataan, ja uskon, että moni saa sieltä oman toimintansakin kehittämiseen hyviä viitteitä ja eväitä. Vaikka olisi pitempäänkin alalla ollut, niin aina tulee semmoisia kuolleita kulmia omaan toimintaansa, jossa ei tahdo huomata, että asiat muuttuvat tai voisin toimia toisellakin tavoin. Ja maailma muuttuu tässä ympärillä, niin erilaisia vaatimuksia tulee. TALSTAssa on pieni puute toistaiseksi, eli palkkahallinto, joka on taloushallintopalvelualoista ehkä se kaikkein nopeimmin kasvava, puuttuu sieltä vielä, mutta eiköhän tämän vuoden aikana saada sinne myöskin palkkahallintopalveluja koskeva osio, ja näin TALSTA täydentyy sitten tällaiseksi ehjäksi kokonaisuudeksi. Tuolla rakentamispuolella sanotaan, että jos haluaa estää jonkun rakentamisprojektin, niin ei tarvita kuin pieni hyppysellinen liito-oravan jätöksiä tontille, ja minkäännäköinen talo tai torni ei nouse sen jälkeen. Täällä meillä taloushallinnon puolella on ehkä vähän sellainen tilanne, että jos halutaan saada työnnettyä jotakin hanketta tai säädösuudistusta eteenpäin, niin kun sinne laittaa kaksi maagista sanaa perusteluihin, niin menestys on aika varma. Eli harmaa taloushan on asia, jolla hyvinkin erilaisia hankkeita voidaan markkinoida ja viedä eteenpäin. Tilaajavastuulaki on varmasti ollut semmoinen yksi niitä päällimmäisiä asioita nyt tässä harmaan talouden torjunnan puolella. Ja tässä on muutama jäsen soitellut ja kysynyt, että kun nyt nämä asiakkaat ovat ruvenneet kysymään, että pitäisikö tilitoimistonkin toimittaa nämä tilaajavastuulain mukaiset asiakirjat asiakkailleen. Me olemme tietysti tiedottaneet tästä asiasta ja asiakkaat ovat lukeneet sen omalla tavallaan. No, täällä lain soveltamisalassahan puhutaan korostetusti rakennusalasta ja siinä mielessä on tietysti hyvä, jos viesti on mennyt perille, että se ei suinkaan vain ja ainoastaan koske rakennusalaa, vaan kaikkia tällaista aliurakka-muotoista työtä.
mutta siellähän todetaan, että asiakkaan tiloissa tapahtuvaa tai asiakkaan työmaalla tai muuten asiakkaan osoittamassa paikassa tapahtuvaa työtä. Ja sitähän perinteinen tilitoimistotoiminta ei ole. Mehän istumme turvallisesti siellä omassa toimistossamme ja teemme siellä töitä. Ja näin ollen, tätä on tuolla liiton piirissä pohdittu, niin näin ollen on tulkittu, että tällaista taloushallintopalvelua, joka annetaan sieltä omasta toimistosta lähtien, tämä vaatimus ei koskisi. Mutta tänä päivänähän moni meistä menee myöskin asiakkaan tiloihin ja tekee siellä laskutusta, maksatusta, tällaisia taloushallinnon toimia, jotka niin sanotusti tilaaja voisi myöskin itse suorittaa, jotka ovat osa heidän normaaleja rutiiniaan. Ja tässä kohtaa tullaan kyllä siihen tilanteeseen, että silloin tämä tilaajavastuulaki oikeastaan jo tulee kuvaan mukaan. Siellähän sitten todetaan kyllä tilaajavastuulaissa, että jos on pitkä suhde ollut, niin kesken siinä ei tarvitse lähteä näitä asioita pohtimaan. Ja sittenhän siellä todetaan tämä, että jotkut ovat lukeneet tämänkin vähän hassusti, kun siellä puhutaan, että 3 kuukautta vanhempia nämä asiakirjat eivät saa olla, niin se ei suinkaan tarkoita sitä, että niitä pitäisi 3 kuukauden välein sitten toimittaa asiakkaille, vaan kyllä se tarkoittaa sitä, että tarjousta annettaessa ne eivät saa olla 3 kuukautta vanhempia, tai ensimmäisen kerran asiakkaalle toimitettaessa ne eivät saa olla sitä vanhempia. Mutta jos toimeksianto sitten jatkuu ennallaan, niin ei niitä uudelleen tarvitse siinä sitten toimittaa. Mutta voi olla, että teilläkin on sellaisia toimeksiantajia, jotka kokevat, että te työskentelette heidän tiloissaan tällaisissa heille mahdollisissa taloushallinnon tehtävissä. Ja näin ollen silloin tämä tilaajavastuulain asiakirjojen toimittamisvelvollisuus noin pääsääntöisesti astuisi voimaan. Tilaajavastuulakihan tuli jo silloin 2007, mutta aika harva sitä edes huomasi silloin. Tuossa vuosikymmenen vaihteessa siitä alettiin puhua, alettiin tekemään näitä tarkastuksia, sanktioita ruvettiin määräämään ja silloin tilaajavastuulaki nousi esiin ihan uudella tavalla. Lakiahan on nyt sitten jo korjattukin. Viime syksynä tuli nimenomaan rakennusalaa koskevat tarkennukset tai kiristykset, eli rakennusalan yrityksiltä nimenomaan vaaditaan myöskin tapaturmavakuutusselvityksiä ja sitten sanktiot, jotka lain laiminlyömisestä voidaan määrätä, niin nousivat alalla huomattavasti muihin aloihin verrattuna. Nyt on asetettu työryhmä päättyneenä vuonna, jonka tehtävänä on tutkia, miten tämä laki on käytännössä toiminut, onko siitä ollut hyötyä, ja toisaalta myöskin tutkia niitä muutostarpeita, mitä lakiin mahdollisesti sisältyisi, mitä tässä olisi matkan varrella tullut esiin. Tarkoitus on, että tämän vuoden toukokuussa työryhmä antaa väliraportin, ja sitten vuoden loppuun mennessä tehdään johtopäätökset siitä, tuleeko lakia uudistaa, kiristää, muuttaa, mitä sille tapahtuu. Ihan viime päivinä on ollut lausunnolla esitys kuitin antovelvollisuudesta. En tiedä, johtuuko siitä, että asiasta on nyt puhuttu, mutta vähän paikassa, kun ostaa sen pahvimukillisen kahvia, niin kysytään aina, että haluatko kuitin. Ja kassa on yleensä jo valmistautunut siihen, että kukaan sitä kuittia ei halua, eli se suoraan sinne roskiin sujahtaa, mutta sitä tarjotaan. Ja tätähän nimenomaan tämä kuitinantovelvollisuus tulisi olemaan, että jokaiselle on tarjottava kuittia. Kenelläkään ei ole velvollisuutta ottaa sitä kuittia vastaan, jos ei omassa kirjanpidossaan sitä tarvitse. Se, että kuitti saa olla tällainen perinteinen kassakonekuitti, se saa olla irto paperille johonkin kuittilomakkeeseen kirjoitettu, käsin kirjoitettu kuitti. Tai mikä tietysti mukavaa, se saa olla myöskin sähköinen kuitti, joka voidaan lähettää johonkin järjestelmään.
Eli tavallaan kuitin muodot on hyvin moninaiset jatkossa. Se, mikä tässä esityksessä oli mielenkiintoista, oli se, että itse kun asuu tuolla vähän Kehä Kolmosen pohjoispuolella ja myöskin maataloutta seuraa toisella silmällä, niin maatalous olisi vapautettu tästä kuitinantovelvollisuudesta. Mutta jotenkin itsellä on kyllä vähän sellainen käsitys, että ei se ohimyynti siellä maataloudessa sen harvinaisempaa ole kuin muuallakaan. Eli on hivenen erikoista tämä poissulkeminen. No, tietysti kirjanpitoihmisenä alkaa tämmöinen tietynlainen käsitesotku vähän haitata, että meillä on tosite, meillä on kuitti, meillä on lasku. Tähän asti itse ainakin olen tätä kuittisanaa koettanut asiakkaiden kanssa välttää, koska pelkkä kuittihan ei tosita meille kirjanpidossa muuta kuin, että rahaa on liikkunut, mutta ei sen pohjalta pysty kirjaamaan. Nyt meillä olisi sitten laissa säädeltynä kuitti, meillä olisi tosite ja meillä olisi lasku. Ja kaikkien tietosisältö olisi pikkasen erilainen. Ja se tekninen tuottamistapakin voisi olla vähän erilainen. Ja tämä tietysti on ongelmallista. Esimerkiksi arvonlisäverolainsäädännön tositevaatimukset ja tämän suunnitelun kuittilainsäädännön kuittitietovaatimukset olisivat jonkinasteisesti ristiriitaisia, ja se on tietysti aika mahdoton tilanne. Toivotaan, että annetut lausunnot vaikuttaa tässä ja saadaan selkeä sääntö siitä, mikä on kuitti. Ja sitten meidän on vain valistettava asiakkaita, että jos kuitin tietosisältö ei vastaa tositteen tietosisältöä, niin se ei sitten edelleenkään yksin riitä tosittamaan liiketapahtumaa ja antamaan alvivähennysmahdollisuuksia. Toisaalta olisi aikamoinen investointi, jos nämä kuittipäätteet muuttuisivat pienoiskassakoneiksi ja niistä saisi kaiken sen mahdollisen tiedon, mitä kirjanpidon perusteeksi tarvitaan, mutta sehän olisi tietysti ihan positiivista kehitystä. Silloin materiaali yhtenäistyisi ja varmasti paranisi huomattavasti. Välillä ei puhuttu tyyppihyväksytyistä kassakoneista tässä mitään ja tuntui jo, että no se asia taisi unohtua. Mutta nyt tämä tyyppihyväksytty kassakone on jälleen noussut esiin ja nimenomaan niin, että se olisi rajoitettu majoitus- ja ravintola-alalle, että siellä tyyppihyväksyttyä kassakonetta alettaisiin vaatimaan. No, aika näyttää, mitä tässä käy ja mitenkä sitten tämä käytännössä tapahtuisi. Toinen asia, joka on tässä harmaan talouden valvonnan ja tyyppihyväksytyn kassakoneen rinnalla tullut esiin, on erilaiset työajan valvontajärjestelmät, kulkuvalvontajärjestelmät. Ja nämä tietysti varsinkin rakennusalalla, missä pitäisi tietää, kuka henkilö, mikä veronumero on milloinkin ollut milläkin työmaalla, niin näiden erilaisten kulkuvalvontajärjestelmien merkitys tulisi olennaisesti kasvamaan. Se olisi helppo keino dokumentoida näiden veronumerohenkilöiden liikkeet työmaalta toiselle ja yrityksestä toiseen. Nämä ovat kaikki tietysti investointeja, rasittavat elinkeinoa, mutta jos niistä sitten myöskin saadaan elinkeinolle lisää hyvää materiaalia omaan kustannusseurantaan ja muuta, niin silloin se ei ole pelkästään mennyt harmaan talouden piikkiin tämä muutos. Nyt suunniteltu työmaakohtainen ja kuukausikohtainen ilmoittaminen, jonka alkamisajaksi oli laitettu alun perin loppusyksy 2013, tulee siirtymään vuoden 2014 puolelle, ehkä ei edes alkuvuoteen. Siinä selvästi tarvitaan lisää valmisteluaikaa. Eilen, ketkä mahtuivat lounasluennolle, kuulivat XBRL-järjestelmästä, eli sähköisen tiedon välittämisestä ja tietysti meidän tapauksessa sähköisen tilinpäätöstiedon välittämisestä. Etunahan tästä olisi se, että emme enää lähettäisi kuvia tai tiedostoja, jotka täytyy uudelleen tallentaa tai käsitellä, vaan
dataa, joka olisi valmiiksi pureskeltua niin, että sitä voitaisiin ottaa sisään muihin järjestelmiin ja käyttää erilaisten analyysien ja muiden lähteenä. Eli XBRL on varmasti tulevaisuutta. Tällä hetkellä ongelma on se, että tässä hankkeessa vahvimmin mukana olleet Vero ja PRH kärsivät resurssipulasta. Heillä on suuria hankkeita muita ja näyttää siltä, että XBRL:n eteneminen on vähän hidastunut tästä johtuen. Mutta siinä tehdään tulevaisuutta ja siksi on hyvä olla mukana ja seurata minkälaista raportointia aikanaan sitten pystytään täysin sähköisesti toimittamaan. Yksi asioista, jotka koskevat meitä hyvin paljon tässä salissa, osa on tilintarkastajia, osa olemme tilintarkastuspalveluiden suurkuluttajia, asiakkaamme käyttävät näitä palveluja. Alan tutkinnon uudistus on meneillään ja siitä on ollut lausuntopyynnöt liikkeellä. Maaliskuun loppuun mennessä tulisi antaa lausunnot. Ja tarkoitushan on uudistaa kokonaan tutkintorakenne ja myöskin sitten tilintarkastusalan valvontatoiminnot. Maaliskuun jälkeen sitten kootaan yhteen nämä saapuneet lausunnot ja sen jälkeen meillä on sitten jo lupa odottaa varmasti jotakin uutta tietoa asiasta. Eilen Jouko Karttunen kertoi tilinpäätösdirektiiveistä, niiden kehittämis- tai yhdistämisvaiheesta. 4. ja 7. direktiivi kirjoitettaisiin yhteen. Seuraava käsittely pitäisi olla huhtikuun puolessa välissä EU:ssa ja ehkä sen jälkeen sitten jo päästäisiin asiassa eteenpäin. Meillähän on ollut Suomessa sen verran ymmärrystä, että kun niin sanottu mikrodirektiivi saatiin jo valmiiksi tuolla kansainvälisillä kentillä, niin se on laitettu Suomessa odottamaan tätä PK-direktiivin valmistumista. Eli mikrojahan ovat ne yritykset, joiden liikevaihto on 700 000, tase puolet siitä, 10 henkeä. PK-yrityksiä taas ovat ne, joiden liikevaihto on 10 miljoonaa, tase 5 miljoonaa, 50 henkeä. Eli Suomen mittakaavassahan me olemme lähes kaikki PK-yrityksiä. Niin kuin Jouko Karttunen eilen sanoi, niin mitään aivan maailmaa mullistavaa uutta sieltä ei ole tulossa. Mutta Suomen oloissa tietysti, kun eri lainsäädännöt osin puhuvat samoista asioista, esimerkiksi tilinpäätöksen tekemisestä, niin tämä tilinpäätössäännöstön muuttuminen voi aiheuttaa sitten muutospaineita esimerkiksi juuri osakeyhtiölain konsernitilinpäätösvaatimuksiin. Ja toisaalta tietysti asia, joka ei koskaan saa meiltä unohtua, on se, että laki menee aina asetuksen edelle. Meillä kirjanpitolaissa sanotaan, että tilinpäätöksen on annettava oikea ja riittävä kuva, oikeat ja riittävät tiedot. Ja asetus sisältää sitten sen luettelon vaadituista liitetiedoista. Näin ollen se asetuksen liitetietopötkylä ei koskaan voi olla tyhjentävä, vaan aina sen päälle voi tulla lain puolelta oikean ja riittävän kuvan antamiseksi vaadittavia muita liitetietoja. Ja tässä ainakin tällä hetkellä tuntuu, että on pieni ristiriita tämän EU:ssa valmisteilla olevan direktiivin kanssa, koska siinä kiellettäisiin vaatimasta muita kuin siinä nimenomaisesti mainittuja liitetietoja. Mielenkiintoista nähdä, kuinka tämä asia etenee. Liitto julkaisi eilen kyselyn PK-yritysten talousnäkymistä. Siellähän nimenomaan kysyttiin investoinneista, rahoituksesta, kannattavuudesta. Ja kun oli jo toinen kerta, kun tällainen kysely tehtiin, niin saatiin kivasti myöskin vertailua viime vuoteen. Ja eihän nämä luvut kovin kauniita ollut. Kyllä selvästi näkee, että vaikka tämä PK-kenttä yleensä aina reagoi hitaammin kaikkiin muutoksiin,
niin nyt selvästi oli näkyvissä tämä pankkien luotonantohaluttomuus, maksuaikojen venyminen, eli rahoituksen järjestely on entistä haasteellisempaa. Tässä tietysti meille taloushallinnon ihmisille on haastetta, miten saada yrittäjät ymmärtämään, että meillä ehkä olisi työkaluja, joilla he voisivat saada tätä rahoitussuunnitteluaan paremmalle tasolle. Voisimme konkreettisesti auttaa heitä ja päästä samalla lähemmäksi sitä yrityksen jokapäiväistä toimintaa. Rahoitussuunnittelu, budjetointi on meille vielä vähän outo alue monelle, mutta se on varmasti se alue, johon meidän täytyy jatkossa entistä enemmän keskittyä. Siinä vaiheessa, kun omavaraisuusasteissa ja kannattavuustunnusluvuissakin on jo nähtävissä heikkenemistä, niin kyse ei enää ole ihan tällaisesta tilapäisestä hetkellisestä ilmiöstä, vaan silloin ollaan kyllä jo tällaisen pitkävaikutteisemman asian kanssa liikkeellä. Tämä sama asia näkyy myöskin tänne kirjanpitopalveluun tulleista kysymyksistä. Aika paljon jäsenten lähettämät kysymykset ovat tässä viime aikoina koskeneet oman pääoman menettämistä, sen laskemista. Siitä saimme eilen erittäin hyviä ohjeita, milloin minkäkin osakeyhtiölain pykälän mukaisia laskelmia tulee käyttää. Niitä ei pidä sekoittaa missään tapauksessa keskenään. Ja arvostuskysymykset ovat myöskin olleet tuolla kirjanpitopalvelun neuvonnassa vahvasti esillä. Selvästi olisi tarvetta nyt arvostaa omaisuuseriä ylemmäs, saada taseen vastaavaa puolelle lisää massaa. Ja tässä tietysti tämä johdonmukaisuuden periaate täytyy ottaa vahvasti esiin. Eli toimimme niin kuin aikaisemminkin on toimittu, jollei elävästä elämästä muuta johdu, että periaatteita on muutettava. Varovaisuuden periaate on totta kai aina siellä taustalla ja se tulee ottaa huomioon, kun asiakkaiden kanssa keskustellaan, kun yrityksen kirjanpitoa tehdään. On ollut tilanteita, joissa on ollut pakko kysyjälle sanoa, että en näe oikeastaan mitään muuta vaihtoehtoa tuossa tilanteessa, missä hän on, kuin toimeksiannon katkaiseminen. Asiakkaan vaatimukset kirjanpidon manipuloimisesta ovat olleet sitä luokkaa, että sellaiseen ei missään tapauksessa kirjanpitäjä voi ryhtyä. Ja tämähän ei välttämättä ollenkaan ole pelkästään palvelutarjoajien ongelma. Yksittäisessä yrityksessä kirjanpitäjänä oleva henkilö voi tietysti joutua vielä huomattavasti voimakkaammankin henkisen painostuksen kohteeksi, jos ei koe ammatti eettisesti oikeaksi kirjata asioita, joita vaaditaan tehtäväksi. Mutta yksi menetetty asiakas on aina vähemmän kuin kokonaan menetetty maine. Eli meidän kannattaa miettiä, onko kaikkien asiakkaiden kaikkiin vaatimuksiin suostuttava vai onko parempi sitten jossain vaiheessa todeta, että yhteistyömme on loppumassa. Asia, joka myöskin, vaikka ei varsinaisesti kirjanpitoa oikeastaan olekaan, joka on jäseniä mietityttänyt, ovat erilaiset tietojärjestelmät. Selvästi näkee, että olemme tilanteessa, jossa hyvin moni miettii tietojärjestelmämuutoksia. On tarpeen ottaa uusia toimintoja käyttöön, sähköistä laskun kierrätystä, sähköistä laskun lähettämistä. Mennään lähemmäksi sitä asiakasta. Ja hyvin usein ongelmaksi nousee se, että järjestelmät eivät keskustele keskenään. Muistan joskus parikymmentä vuotta sitten sanottiin, että ei mene pitkääkään, kun voimme poimia rusinat pullasta ja voimme ottaa joka ohjelmistotalosta sen kaikkein parhaan ja yhdistää niistä itsellemme toimivan hyvän järjestelmän. Vähän aikaa näytti jo ehkä siltä, että tähän suuntaan oltaisiin menossa, mutta nyt jotenkin tuntuu siltä, että muurit eri ohjelmaperheiden välillä ovat päinvastoin vaan nousseet. Yhteensovittaminen tuntuu taas vaikeammalta ja vaikeammalta. Liittymäpintojen rakentaminen ei houkuttele. Ja tämä on tietysti hyvin valitettava kehitys, koska
olisihan tärkeää, että me saisimme todella käyttöömme ne markkinoiden kaikkein parhaimmat tuotteet ja voisimme yhdistellä niistä itsellemme kaikkein parhaiten sopivat kokonaisuudet. Hallinnollisen taakan keventämisestä en oikeastaan tässä aio sanoa mitään muuta kuin sen, että tuntuu siltä, että yhtä harmaan talouden uudistusta vastaan tarvittaisiin aina vähintään kaksi hallinnollisen taakan keventämisuudistusta, mutta niitä nyt tällä hetkellä ei oikein tunnu olevan kovasti tarjolla. Eli se ajatus saada 25% leikattua hallinnollisesta taakasta on ehkä aika kaukana vielä. Mutta toivotaan, että nimenomaan nämä kehittyvät, hyvin yhteen toimivat tietojärjestelmät, erilainen raporttien rakentaminen tietojärjestelmissä ilman, että siinä tarvitaan kovin paljon manuaalista työtä, olisivat niitä keinoja, joilla me pääsisimme sitten myöskin tänne hallinnollisen taakan keventämispuolelle. Näillä sanoilla toivotan teidät kaikki tervetulleeksi tähän toiseen päivään. Ja niin kuin Juha Ahvenniemi tuossa jo sanoi, niin meillä on tässä ohjelmanumero. Ja olen äärimmäisen onnellinen ja iloinen, että pääsen esittämään tämän seuraavan. Asia on sen verran juhlallinen, että pitää ottaa paperi käteen ja oikein lukea, mitä tänne on kirjoitettu, että kaikki tärkeä asia tulee varmasti mainittua. Eli seuraavaksi meillä on ohjelmanumerossa Taloushallintoliiton palkinnon jakaminen merkittävälle vaikuttajalle liiton myötätuulipatsaan muodossa. Tämän vuoksi kutsun tänne lavalle henkilön, jolle Taloushallintoliiton hallitus on myöntänyt liiton myötätuulipatsaan. Liiton myötätuulipatsas on korkein liiton jäsenkunnan ulkopuoliselle myönnettävä huomionosoitus. Myötätuulipatsas on myönnetty ainoastaan 7 kertaa koko liiton historian aikana. Ensimmäinen myötätuulipatsaan saaja oli liiton perustajiin kuulunut liiton ensimmäinen puheenjohtaja Lahja Piha. Viimeisimmän myötätuulipatsaan on saanut viime vuonna KLT-risteilyllä professori Jarmo Leppiniemi. Pronssisen patsaan on suunnitellut taiteilija Pauli Koskinen. Ja nyt tulee se kohta, jossa kaikissa television kilpailuissa ehtii vaikka käydä jääkaapilla välillä, kun sanotaan, että myötätuulipatsaan saaja on Mirjami Laitinen. Jos tässä saan lukea liiton hallituksen perustelut, ennen kuin suoritamme varsinaisen palkitsemisseremonian. Eli Mirjami Laitinen on pitkään ja poikkeuksellisen ansiokkaalla ja monipuolisella tavalla ollut mukana innokkaasti ja uutterasti edistämässä yritysten verotusmenettelyä tietovirrat verottajalle kokonaisuuden alla. Hänellä on ollut pitkä ja monipuolinen ura verohallinnossa, huipennuksena tietysti pääjohtajan tehtävät. Myös työtilitoimistoalan auktorisointia ja KLT-järjestelmää hoitavan tili-instituuttisäätiön, KLT-lautakunnan sekä säätiön raportointilautakunnan puheenjohtajana ovat olleet tärkeitä tehtäviä luotaessa entistä osaavampaa, laadukkaampaa ja tehokkaampaa taloushallinnon hoitoa Suomeen. Pitkäaikainen toimiminen alan pidettynä ja asiantuntijana verokouluttajana, muun muassa täällä tili- ja veropäivillä, joka vuosi huippupisteet aina Mirjami Laitisen luennosta, sekä verotuksen ajantasatiedon tuottajana ja ylläpitäjänä ovat erityismaininnan arvoisia.
Huomionarvoista ja arvokasta on myöskin ollut pitkäaikainen, määrätietoinen ja aktiivinen työ Verohallinnon palveluun, mukaan lukien sähköiset palvelut, kehittämisessä niin julkishallinnon kuin verovelvollisten, yritysten ja tilitoimistojen hyödyksi. Taloushallintoliitto onnittelee lämpimästi Mirjami Laitista huomionosoituksen johdosta ja toivottaa samalla menestystä myös jatkossa uusissa vuodenvaihteessa alkaneissa tehtävissä Suomen itsenäisyyden juhlavuoden rahastossa eli Sitrassa. Näin Mirjami. Mulla on ilo ja kunnia ojentaa tämä palkinto sinulle meidän pitkäaikaisena ystävänä. Kiitoksia. Varmaan saan muutama sana sanoa tässä. Kiitos kovasti. Painava. Se on painava kaikessa todella mielessä. Ja meidän kukkaispoikamme. Oi, kiitos. Näin täällä oikein kysyä. Otan tavarani tästä pois. Tuossa mikrofoni. Joo. Arvoisat huomionosoituksen myöntäjät ja luovuttajat, hyvät tili- ja veropäivien osanottajat. Lämmin kiitos tästä huomionosoituksesta ja kaunista sanoista. Tämä on kysymättäkin mieluinen muisto, olkoonkin, että tähän liittyy tavallaan myös hiukan haikeutta. Nimittäin kysymyshän on yleensä jonkin asian jättämisestä tai jostain luopumisesta, ei luovuttamisesta kuitenkaan. Ja sitä paitsi, kun mä katselen teitä ja olen teidän kanssa saanut tehdä aika kauan töitä yhdessä, niin huomionosoituksethan kuuluvat teille, hyvät taloushallinnon ammattilaiset. Te, jos ketkä teette yhteiskunnan kannalta, yritysten kannalta erittäin arvokasta työtä. Ja kun katselee tätä tulevaisuutta, niin yhä monimutkaistuvassa maailmassa työnne merkitys vain korostuu. Haluan myös kiittää teitä kaikkia siitä, että mä olen saanut olla mukana yhteistyössä teidän kanssa. Ja olen voinut oppia teiltä erittäin paljon. Nämä kaikki vuodet on ollut oppivuosia mitä suurimmassa määrin. Arvostan työtänne kovasti. Vaikka edellä viittasin luopumiseen, omalla kohdallani vuodenvaihteessa eläkkeelle siirtyminen ei sitä täysin merkitse, niin kuin edellisessä puheenvuorossa jo tuli ilmi. Olen osa-aikaisessa tehtävässä tuolla Suomen itsenäisyyden juhlarahastossa Sitrassa. Ja niinpä haluaisinkin haastaa myös meidän kaikkien yhteistyön jatkuvan. Nimittäin viime torstaina, siis 17.1. julkaistiin työ- ja elinkeinoministeriön asettaman digitaalisen talouden tulevaisuutta pohtineen ICT 2015 -työryhmän raportti otsikolla 21 polkua kitkattomaan Suomeen. Raportissa on melkoinen osa Real Time Economy-ohjelman mukaisesti yhtenä vaatimuksena yritysten reaaliaikaisen talouden vaatiman infrastruktuurin rakentaminen, aika monimutkaisesti sanottu. Mutta tavoitteena tässä on, niin kuin täälläkin on tullut useampaan kertaan, eilen puhuttiin XBRL:stä, edellisessä puheenvuorossa tämä tuli hyvin mainituksi, niin tavoitteena on todellakin kehittää taloushallinnon raportoinnin ratkaisuja. Ja kun edellisessä puheenvuorossa viitattiin hallinnollisen taakan keventämiseen, niin tietysti tavoitteena on se, että päästäisiin jossakin vaiheessa siihen, että järjestelmät keskustelevat enemmän keskenään, eli tällaiseen automatisointiin, jossa sitä manuaalivaihetta olisi entistä vähemmän. Samalla toki tavoitteena keventää myös julkisen hallinnon työtaakkaa. Ja vaikka kaikilla on kädet täynnä työtä, niin uskon, että näitä asioita halutaan ihan tosissaan viedä eteenpäin ja löytää niitä voimavaroja, millä sitten tällaiset uudistukset tapahtuvat.
Ja itse olen mukana muun muassa tässä raportissa esitettyjen toimenpiteiden seurantaa ja käynnistämistä vauhdittavassa valtioneuvoston kansliaan perustetussa ryhmässä. Ja siksi toivonkin, että voin vielä jossakin yhteydessä palata tähän teemaan ja tehdä teidän kanssanne ihan aktiivista yhteistyötä. Hyvät ystävät, kiitos vielä kerran. Pala on vähän kurkussa, mutta joka tapauksessa toivon, että työmme jatkuu ja toivotan teille oikein menestyksellistä alkanutta vuotta ja menestyksellistä tulevaisuutta. Kiitos.